Mammuttihirsi on pitkän linjan hirsitalovalmistaja, sillä menestyksekästä yritystoimintaa on takana jo yli 20 vuotta. Mammutin hirsitalomalleja yhdistää yksi seikka. Kaikissa on toteutettu pitkän kokemuksen käytännössä hyväksi koetut ratkaisut. Näitä ratkaisuja on luonnollisesti mahdollista räätälöidä vielä yksilöllisten tarpeidesi mukaisesti. Ei siis ihme, että mammuttitalojen asukkaat ovat tutkitusti tyytyväisiä hirsitaloasukkaita. Ja mikäs on asuessa kauniissa ja viihtyisässä, luonnon omasta raaka-aineesta valmistetussa kodissa? Tyytyväiset asiakkaat ovat nostaneet mammutin hirsitalojen markkinajohtajaksi. Markkinajohtajan profiilin mukaisesti Mammutti on tuonut ensimmäisenä hirsitalovalmistajana markkinoille muuttovalmiin talokonseptin. Konseptissa tehdas ottaa vastuun rakennusprojektista, eikä asiakkaan tarvitse välttämättä osallistua itse rakennustyöhön lainkaan. Mammutin laajan talomalliston kattavat esitteet sekä kotisivut auttavat juuri sinulle tarkoituksenmukaisen mammuttimallin etsimisessä. Kun talomalli on katsottu, Mammuttihirren koko Suomen kattavan myyntiverkoston lähin edustaja tulee luoksesi. Pitkän linjan rakennusammattilaisina heillä on vastaukset kaikkiin rakentamista koskeviin kysymyksiisi. He auttavat myös budjetoimaan rakennusprojektisi oikein ja näin vältyt ikäviltä jälkiyllätyksiltä. Kun nämä asiat ovat kunnossa, sinun tarvitsee vain muuttaa budjetti euroiksi, eli käydä pankissa sopimassa laina-asiat ja pistäytyä kunnan tai kaupungin talolla hoitamassa rakennusluvat kuntoon. Kaikki muut asiat voit jättää Mammuttihirren hoidettavaksi, sillä rakennusprojektista huolehtivat aina mammutin rakentamiseen erikoistuneet tehtaan omat rakennusmiehet. Muuttovalmiilla hirsitalokonseptilla on laaja 23 mallin mallisto, joka on kehitetty helpottamaan ja yksinkertaistamaan talon rakentamisprojektia. Parhaimmillaan tämä helppous näkyy sisustusvaiheessa, jolloin eri sisustusvariaatioiden pohdintaviidakosta perinteisessä konseptissa on vaikeuksia joskus osata ulos. Muuttovalmiskonseptissa ammattilaiset ovat rakentaneet puolestasi edustavat sisustusvaihtoehdot, joista sinun tarvitsee vain valita. Tapetit, kaakelit, lattiat, sinä päätät. Myös eri kalustevaihtoehdot on valmiiksi mietitty ja jälleen valinta on sinun. Mammutti on aina ollut edelläkävijä ja niin on nytkin. Kaikissa mammuttikodeissa käytetään vakioratkaisuna maalämpöä. Maalämpö on tutkitusti paitsi energiaa, myös luontoa säästävä, asumiskustannuksia pienentävä lämmitysmuoto ja sen suosio onkin jatkuvasti kasvussa. Terveellinen hirsitalo on nyt siis myös edullisempi asua. Maalämmön valinta sopii hyvin Mammuttihirren ekologiseen, asumisen terveellisyyttä ja turvallisuutta korostavaan ajatteluun. Muuttovalmis talotoimitus on rakentajan unelma. Mammutti huolehtii rakentamisen puolestasi, kaikki huolehditaan sovitusti. Muuttovalmiiden talojen rakennuskonseptit on pidetty yksinkertaisina, joten helppouden ja vaivattomuuden lisäksi muuttovalmis talo on nopea ja turvallinen tapa rakentaa. Samat perusrakenteet tuovat asiakkaalle vielä yhden tärkeän lisän. Muuttovalmis talo ei maksa sen enempää kuin omajohtoisesti rakennettu talo. Uskomatonta, mutta totta. Laadukasta, edullista, kaunista, nopeasti. Tästähän talonrakentajat ovat aina unelmoineet. Nyt unelmat ovat totta ja sinun tarvitsee vain tarttua tilaisuuteen. Tee se ottamalla heti yhteyttä Mammuttimyyjään.